Ihanaa keskiviikkoa. Tänään podcastissa jutellaan kouluterkkarin vastaanotosta. Mä oon tosiaan Evert, tämän podcastin hosti. Sen lisäksi meillä on tänään vieraana vuoden 2020 terveydenhoitajana palkittu Soile Tanska. Tervetuloa. Kiitti. Kerro vähän alkuun, että kuka sä oot ja mitä sä teet. Joo, mä oon siis Soile. Mä oon ollut parikymmentä vuotta Helsingissä terkkarina, tehnyt itse asiassa ala-astet, yläastetta, sitten lukio ja aikuislukio. Ja tällä hetkellä mä oon opiskellut terveydenhuollossa toisen lasten lukiossa. Loistavaa. Sun lisäksi meillä on täällä PP:n asiantuntija Asis. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Asis ei sen enempää esittelyä tarvitse. Ei todella. Hei, sit hypätään suoraan aiheeseen. Annan siitä, että kerro meille vähän, että mitä terkkarin työhön kuuluu? Miltä sun normityöpäivä näyttää? No siis meillä on tosi erilaisia päiviä, mutta jutut, mitkä toistuu, niin ehkä ne on niitä terveystarkastuksia. Sitten me tehdään tosi paljon yhteistyötä vaikka kuraattoreja ja psykologeiden kanssa ja tavataan nuoria perheitä yhdessä myöskin. Sitten meillä kuuluu semmoinen niin kuin koulun terveydellistä olojen valvonta ja semmoinen kouluyleinen hyvinvointi. Eli sitten me saatetaan järjestää kaikkia semmoisia koulun hyvinvointia tukevia tapahtumia tai vaikka Helsingissä on aloitettu hyvinvointikahviloiden pitäminen, niin tämä on niinku sen tyyppistä, mitä puuhataan. Okei. No mikä on yleisin asia, minkä johdosta sinne vastaanotolle sitten tullaan? No siis musta tuntuu, että kyllä nykyisin alkaa olla mielenterveys. Ja semmoinen niin kuin jaksamiseen liittyvät asiat on ehkä se ykkönen. Sitten toki tullaan niin kuin terveystarkastuksiin, on niin kuin vaikka toisella asteella niin tulee vaikka kutsuntatarkastukset, että niitähän on paljon. Mutta ehkä kuitenkin sitten se mielenterveys, sitten seksuaaliterveysasiat, ehkäisy ja jonkun verran kysellään, että mitä pitäisi tehdä, että semmoista sairaanhoidollistakin totta kai. Joo. Kuulostaa hyvältä. Joo, toi on niin kuin mahtavaa, varsinkin niin kuin samoin tein. Syöksyin omiin muisteloihin ja mietin niin kuin omia kouluvuosia. Ja niin kuin just niin kuin terkkarin vastaanottoa, niin muistan, että itsellä niin kuin oma käsitys oli siitä, että sinne mennään sitten, kun sä oot henkihieverissä. Ja sitten kun on niin kuin ei ole enää mitään muutakaan tehtävissä, niin sitten saa häiritä kouluterkkaria. Todennäköisesti asia ei ollut sillä lailla edes silloin, kun minä olen kouluja käynyt, mutta niin kuin, että törkeen siistiä, että tavallaan niin kuin nuoret on tajunnut, että sinne voi mennä jostain muustakin kuin siitä, jostain vaikka fyysisestä vammasta. Mm. Joo, ja tavallaan se yhteisöllinen, mitä tehdään, niin kuin mekin ollaan viikoittain käytännössä hyvinvointikahveilla pari tuntia kouluaulassa psykologiakuraattorin kanssa, niin se, että siinä tulee kyseltyä kaikkea pientä ohimenneen, plus että sitten tututtuu paremmin ja on niin kuin mä ajattelen, että mä oon silloin onnistunut, kun mä oon mun oppilaille Soile, enkä mikään terkkari. Tosi että hyvä. Se on niin kuin ehkä sellainen hyvä lähtökohta. Kyllä. Joo, nimenomaan. Joo, tästäkin kun puhuttiin tästä ennen jaksoa tästä kuviosta ja niin kuin kerroit tuon saman homman, niin siis just muistelin omia aikoja, että se terkkari oli siellä pimeällä märällä käytävällä, missä niin kuin siellä ikinä tarvinnut käydä, kun vastasi niillä pakollisella terveydenhoitajan vastaanotolla. Niin tosi kiva myös kuulla, että niin kuin terkkarit on tullut pois sieltä, niin oikeasti sinne oppilaiden seuraa. Niin, joo, kyllä ne saattaa olla siellä käytävillä edelleenkin, mutta tullaan me poiskin, mikä on ihan kiva kaikille. Se on kiva itse kanssa, kun on noita hyvinvointikahvia ja muita, niin se on kyllä kiva just nähdä niitä tyyppejä, sit, niin vähän niin kuin tietää, että keneltä ja mistä sitä apua sit saa, jos se tarvii ja just tuntuu, että itse vaikka nyt lukiossa, niin huomaa kyllä, että kyllä se koulu ja arki on aika välillä uuvuttavaa, että se on hyvä tietää, että myös apua vaikka jaksamiseen ja muuhun saa sieltä. Hei, onko meillä tietoa siitä, tuleeko vastaanotto enemmän poikia vai tyttöjä? No, kyllä tytöt ehkä käyttää vähän herkemmin palveluita. Eli kyllä siellä vielä vähän on tämä pääkainalossa ajattelu, että enempikin vois niin kuin, ja vähän niin kuin pienemmistäkin asioista tulla pojat. Mutta se on musta muuttunut ja hyvä. Menee parempaan suuntaan, että sinne vaan terkkareita. Se on hyvä. Joo, musta tuntuu, että se on ehkä semmoinen, usein ainakin ajattelee edelleen, että silleen se menee, että pojat ehkä niin helposti,
varhaisessa vaiheessa tuu puhuu. Ja sama, mitä me ollaan puhuttu vaikka sit jostain psykologia, kuraattori ja muista jutuista, että musta et edelleen ehkä kuitenkin, ainakin ollut pojilla usein se, että pitäisi jotenkin pärjätä yksin ja sitten vasta kun ollaan ihan henkihieverissä, niin sitten mennään hakemaan sitä apua. Kyllä, ja tuosta voi niinku tämmöisenä anekdoottina myös heittää, että tuossa on yksi peruste tai syy, minkä takia poikien puhelin on perustettu. Mm. Että silloin kun 2007 tämäkin lafka on laitettu pystyyn, niin yksi ajatus oli just se, että kun on todettu, että esimerkiksi pojat ei hae sitä apua ehkä ihan samalla tavalla, niin on pyritty sen madaltaan sitä kynnystä. Se on tämmöinen poika erityinen palvelu, kuten poikien puhelin. Just näin, joo. Ja se, että se vastaanotolle meneminen, niin sehän on vähän semmoinen kuumottava paikka. Ehdottomasti. Että jotenkin, että miten se niinku pohjustaa helpommaksi, niin, tosi hyvä. Kyllä. Voi kysyä mullakin keinoin. Jep. Kyllä. Sitten tähän väliin voi heittää, että tosiaan tuolla YouTuben puolella heitettiin tuonne meidän yhteisön tämmöinen monivalintakysymys, että oletko käynyt oma-aloitteisesti niin kouluterveydenhoitajalla, niin siellä on vastannut 14% kyllä. Loput vastannut, että ei. Eli niinku selkeästi niinku on kuitenkin vähän tämmöistä. Tulkaa. Nyt on hyvin pieni otos tämä, että tästä nyt ei hirveästi kannata vielä vetää johtopäätöksiä. Mutta kuitenkin, että kyllä. Sitä varten me siellä ollaan. Kyllä, just näin. Joo, tämä on mun mielestä hyvä muistus, että oikeasti siellä ne terkkarit on meitä varten, että ei tarvitse olla nyt maailman iso juttu, että sinne voi mennä. Että jos on pientäkään huolta tai vaivaa, niin eiköhän se ole vaan parempi hoitaa mahdollisimman ajoissa alta pois. Ehdottomasti. Ja saa varmasti apua sieltä. Näinpä. No, miten sitten, jos sitä apua tarvii, niin kuinka nopeasti terkkarin vastaanotolle pääsee? Se varmaan riippuu vähän paikasta ja paikkakunnasta, kun Suomi on pitkä ja aake ja laake, niin vähän varmaan palveluissa on vaihtelua. Kaikissa paikoissa se terkkari ei ehkä ole koko päivää tai joka päivä edes siellä koulussa. Mutta yleensä sitten pienemmilläkin paikkakunnilla on niin, että saa puhelimitse kiinni tai voi laittaa tekstaria tai jotain. Mutta täällä Helsingissä, mikä on mulle tuttu, niin yleisesti pääsee kyllä niin kuin saman päivän aikanakin semmoisia niin kuin pienempiä, nopeampia asioita. Ja sitten jos on jotain vähän niin kuin laajempia semmoisia juttuja, missä on niin kuin enempi mietittävää, niin sanoisin itse, että viikon sisään päästään niin kuin silleen niin kuin oikein pitkälle käynnillekin. Mutta että kansi kysyy, että tosi moni sanoo, että mä en viitti varaa aikaa tai mä en viitti mennä, että siellä joku tarvii vähän enempistä aikaa kuin minä, niin me osataan myöskin se, että sitten vähän sillain niin kuin pätkitään sitä päivää ja sitten, että aina löytyy joku rakonen, missä pystyy sitten auttaa semmoisen nopean asian vaikka. Niin. Joo, no se on hyvä tietää, eli rohkeasti vaan viestää, niin sieltä varmasti löytyy joku aika. Just näin. No sitten, tämä on ehkä nyt tämmöinen, mitä musta tuntuu, että on tämmöinen ajatus ja ennakkoluulo, mitä usein on. Onko kaikki terkkarit naisia? Ei. Ei ole. Ei, ei. Tälläkin hetkellä itse asiassa Helsingissä on, mä tiedän, että ainakin yksi opiskelupuolella yksi miesterkkari ja silloin mun opiskeluaikana oli myös yksi miesterkkari Mikko, joka hänkin teki koulua, mutta siis ehdottomasti pitäisi olla enemmän. Se olisi kiva. Mutta ei, emme ole vain naisvaltainen, pelkästään naisia. Totta, toikin on varmaan just tommoinen, niin kuin moni ajattelee, että niin kuin ne on pelkästään kaikki naisia. Mutta tuossakin just se tavallaan, jos palaan takaisin siihen, että niinku miten niinku niitä poikia saisi vaikka sinne terkkarin juttuselle, niin auttaisiko se, että jos siellä olisi enemmän miehiä? Olisiko se helpompi niinku poikien puhua? Todennäköisesti jotkut asiat on semmoisia, että kyllä mä näen vastaanotolla, että jännittää tietyt kysymykset tosi paljon. Ja ihan siitä, että mä voin niinku muuksi muuttua. Niin. Mutta koitan tehdä sen tietty helpoksi. Totta kai. On se välillä varmasti, jos pitäisi vaikka puhua jostain jotenkin mieheyteen liittyvästä tutusta vaikka, niin on se varmasti vähän semmoinen, että sit jos se terkkari ei ole mies itse, niin jotenkin sä et tietääks se, että mistä sä puhut, tai jotenkin sä et ei ehkä semmoista vertaistukea samalla lailla. Totta. Hei, no mitä sitten tapahtuu terveystarkastuksissa? Niitä on varmasti monenlaisia, erityisesti tämmöisiä laajoja terveystarkastuksia, 5- ja 8-luokalla. Mitä siellä oikein tehdään? No se on siis siellä pääasiassa puhutaan. Okay. Siellä ei tehdä mitään kauheaa, lähdetään siitä nyt eka. Eli terveystarkastukset on niinku oikeastaan, niissä kartoitetaan sitä niinku nuoren semmoista kokonaisvaltaista hyvinvointia.
Eli mietitään, miten se koulu menee, minkälaisia kaverisuhteita sulla on, miten perheessä menee. Sitten puhutaan vaikka arkirytmistä, että onko niinku, kauheasti jotain nukahtamisvaikeuksia tai meneekö niinku yliin vaikka pelaamiseen ihan hirveästi aikaa. Tai onko jotain semmoista niinku harrastusta, kivaa tekemistä, kenties jotain vaivoja ehkä niinku, ja ne niinku mielenterveyskysymykset, että tavallaan, että onko itse huolissaan vaikka omasta jaksamisesta. Ne on niinku tämän tyyppisiä ne teemat, mistä puhutaan. Päihteistä totta kai, vähän siitä, että tuleeko nyt liikuttua yhtään vai paljon. Mutta sitten se fyysinen puoli, mikä on ehkä se kuumottava puoli, mitä niinku moni jännittää etukäteen, niin käytännössä katsotaan mitat, eli pituus ja paino. Sitten katsotaan ryhti, joka saattaa olla, että jos siellä ryhdissä nähdään, että on jotain, niin sitten se katsotaan niinku T-paita pois tai T-paita päällä. Se on mahdollista pitää se T-paita päälläkin, että jos tuntuu, että haluaa sen pitää, niin sen voi kyllä pitää. Sitten katsotaan näkö ja kuuloa, verenpainetta käytännössä. Eli ne on niitä, mitä terkkari tekee. Ja sitten laajassa tarkastuksessa on myös lääkäri usein, ja se lääkäri kuuntelee sydämme ja keuhkot. Eli siinä yleensä otetaan niinku paita pois. Ja sitten se katsoo kurkuja, korvat ja painelee sun kaulalta kilpirauhasen ja sitten vähän vatsaa. Et käytännössä se lääkärin tutkimus on myöskin tosi nopea. Se ei ole semmoinen, että tarvitsisi riisua sen suuremmin, että pääsee aika vikkelästi siitä pois. Ja ne lääkärit on taitavia, että se ei niin kuin kauaa sitten kestä. Ja varmaan niin kuin tuollaisessakin tilanteessa, että jos vaikka se jännittää, niin sitä saa, ja kannattakin varmaan sanoa, että hei, tämä jännittää. Ehdottomasti, että joo. Ja kyllähän me osataan niin kuin myös lukea sitä, että näkee, että se jännitys kyllä se huomaa. Kyllä, just niin, näin. Huomioidaan, että mä itse esimerkiksi niin omilla yläkoululaisilla näin sen, että vaikka se ryhdin tutkiminenkin saattoi olla joskus vähän jännä, niin mä oon tutkinut aina T-paita päällä, koska se on kuitenkin se kangas ohut ja sä pystyt katsoa sen siinä, niin se on heti tosi paljon helpompaa. Just näin. Eihän toi nyt ihan kauhean kamalalta nyt sitten kuulosta. Ei toi nyt. Musta tuntuu, että siitä ehkä eka ajatellaan. Tai jotenkin se, että ennen kuin sä tiedät, mitä siellä tapahtuu, ennen kuin sä oot ollut, niin siitä jotenkin kauhean semmoinen jännitys ja puhe. Ja erityisesti on jäätävä puhe lusikkatestistä. Legendaarinen. Onko sitä olemassa? Ei, nyt selvitetään. Klassikko lusikkatesti. Hyvä selvittää. Ei ole. Okei, eli voimme täällä nyt todeta, että lusikkatehtiä ei ole olemassa. Nyt on kaikki huokasta helpotuksesta. Kyllä, ei nyt ole terkkarilla lusikoita jääkaapissa eikä missään. Että semmoista ei tehdä missään. Pitääkö siellä muuten näyttää penistä? Ei. Terkkarit ei ikinä kato genitaaleja. Lääkärin tarkastuksessakin niin on tavoite, että määritellään vähän sitä, että missä kohtaa murrosikä ihan kehitysvaihe on meneillään, niin siihenkin on muita juttuja, mistä sen pystyy määrittämään, että kuunnellaan vaikka äänen murrosta tai katsotaan, niin kuin, että onko karvotusta tai muuta, että ei niitä tarvitse esitellä. Okay. Kyllähän toikin on niin kuin yksi varmaan läpi vuosien niin kuin klassisimmista kysymyksistä, että meiltäkin paljon siis meidän palvelussa kysytään, että just mitä siellä tehdään ja pitääkö näyttää munaa. Totta kai. Ja se on niin kuin, että vaikka sitä niin kuin vuodesta toiseen niin kuin yrittää purkaa sitä myyttiä ja legendaa, niin jotenkin se vaan niin kuin se elää ja kiertää. Se on. Ja se on itselläkin ollut niin kuin aina sitä kuulee jostain. Ja se on jotenkin tosi hämmentävää, miten se vaan sukupolvelta toiselle siirtyy. Sukupolvelta toinen, koska muistan itsekin. Ja mä tässä niin kuin ennen tätä jaksoa mä itse yritin muistella niin kuin niitä omia kouluterveystarkastuksia. Mulla ei ole niin kuin minkäännäköistä muistikuvaa. Mä epäilen, että mua on varmaan jännittänyt niin paljon, että sitten on niinku vaan sulkenut sen. Ei se on ollut just tämmöinen, että niinku vähän
katsotaan painoa ja kuunnellaan niin. sydäntä. Mm-hmm. Tätä sitten. Niin. Sä oot paniikissa mennyt sinne ja sen jälkeen huojantunut just, niin paljon, että unohdit tyysti. Ei nimenomaan, nimenomaan. Se on kyllä. Ja se on välillä jotenkin outoa, että miksi sitä jännittää niin mm-hmm. paljon, kun ei siellä sitten, jos se ei ole ton pahempi, niin mikä on se syy? Niinpä, se pääsee. Mutta se on varmaan se semmoinen, että onko mä nyt niin kuin oikeanlainen ja normaali ja onko kaikki ihan hyvin ja näin. Että mutta ihanaa päästä purkamaan tätä myyttiä, koska 20 vuotta niin kuin, kouluilla tehneenä, niin ikinään ei ole lusikoita näkynyt. Ei edes niistä niin kuin vanhojen terkkareiden muinaislaatikoissa. se on ihan kyllä. Ja mehän ilolla ollaan... voin kertoa. Yep. Tämä. Ja siis ollaan niin kuin, siis ihan ensimmäisessä poikasta jaksossa on niin kuin purettu tätä myyttiä, että silloin meillä oli niin kuin tämmöinen peniskeskeinen jakso ja sielläkin myös käsiteltiin tätä siellä myös silloinen vieras totesi, että ei muista tai tiedä, että olisiko niitä koskaan edes tehty tai että mistä se olisi edes koko homma lähtenyt. Että. No sitten kuitenkin, kun siellä nyt voidaan just niin kuin katsoa tuota ryhtiä tai painella kaulaa tai muuta tämmöistä, niin entä sitten, jos sulla alkaa seisoa vahingossa siellä? Pitääkö sitä hävetä? Onko se nolo juttu? Ei. Siis ihmisethän reagoi tosi erilaisilla tavoilla, kun niitä jännittää. Joku saattaa ruveta itkeä ihan spontaanisti, nauraa. Et se on tavallaan sit semmoinen, että se tavallaan sivuutetaan se tilanne ja tilanne helpottaa siinä sitten, kun vaan niinku jutellaan jostain ihan muista asioista, että se on myös meidän ammattitaitoa, että me osataan niinku, tavallaan antaa silleen rauha sille asialle, että jos sattuu jotain noloa, niin, tai itsestä noloa. Ei maailma kaadu siihen. Yeah. Ja todennäköisesti terkkari ei edes huomaa mitään, kun se siellä miettii, että onko mulla kaikki ruksit nyt laitettu. Niinpä, just näin. Koneelle. Ja tosiaan, kun siellä ei mitään housuja aleta poistamaan, niin eihän sitä erektiota välttämättä edes huomaa. Mutta ehkä toikin on hyvä just silleen, että varmasti terkkarit on nähnyt niin kuin kaikkea mahdollista, että on ensimmäinen, jolla käy jotain noloa siellä. Että ei varmaan sitäkään tarvitse jännittää. Ja just, että tekin olette kuitenkin niin kuin ihmiskehon asiantuntijoita, erektio on ihan normaali kehon toiminto, niin sitä ei tarvitse millään lailla pelätä tai hävetä. Kyllä. Ja sitten, että niistä asioista voi oikeasti kysyä ja niistä voi puhua. Ja niin kuin mielellämme autetaan. Että mua ainakin niin kuin ilahduttaa tosi paljon, jos joku uskaltaa kysyä multa vaikka viestillä, että mulla on tämmöinen ja sitten mä ehkä vähän tarkennan, että minkälainen ongelma. Niin se, että jotenkin, että saa yleensä niin kuin ihan viattomaan asiaan, niin saa sanottua, että hei, et ei ole mitään hätää, että sen painon tunteen toisen sielulta, kun saatettua pois, niin on kiva. Yep. Tuli mieleen, siis teettekö te niin kuin, ennen näitä terveystarkastuksia, niin käytekö te niin kuin jotenkin vaikka just purkamassa näitä myyttejä? Vai niin kuin? No se vähän riippuu varmaan. Yep. Mä luulen, että alakoulun puolella terkkarit enempi käykin, kun siellä on vielä vähän se semmoinen enempi, että tullaan niin kuin yksi käy ja sitten lähetetään seuraava, että tavallaan tarkastetaan, mutta nyt toisella asteella ainakin niin terveystarkastuksiin tullaan niin kuin omalla aikataululla, eikä välttämättä sellaista, että katsotaan niin kuin luokka kerrallaan vaan sitten. Niin sitten ei ehkä semmoista mahdollisuutta, mutta toki miksei sitä voisi joskus vähän purkaa jossain koulun niin kuin vaikka Instassa, että hei, että mitä terveystarkastuksessa vaikka tehdään, koska kiinnostahan se. No kyllä, ja se kiinnostaa. Kyllä, todellakin. Se on, ja se on just ehkä semmoinen, kun siitä ei niin kuin tiedä, ja oikein välttämättä niin kuin, ehkä niin kuin, ei myöskään tiedä, että missä sitä tietoa saisi tai muuta, niin just joku tommoinen, että sitä jotenkin purattaisi, voisi kyllä olla tosi hyvä. Tuleeko vanhemmat mukaan terveystarkastukseen? No nuori saa valita, että tuleeko. Ja yleensä niin kuin 5- ja 8-luokan tarkastukseen, niin niissä kutsuissa niin kuin vanhempi kutsutaan mukaan, mutta vanhempi ei ole koko aikaa siinä tarkastuksessa mukana. Eli usein tehdään sit niin, että jos huoltaja on matkassa, niin sitten katsotaan semmoinen yhteinen osuus ja sitten nuori saa jäädä sen jälkeen, että tavallaan tehdään se loppuosa vaikka sitten kahden kesken, että on mahdollista siihen, että voi oikeasti puhua niistä asioista, mitkä ehkä on mielen päällä, mitä ei halua sitten
välttämättä vanhemmankaan jakaa. Niin. Joo. Kuulostaa hyvältä. No tota, terveydenhoitajalle mennään näissä tämmöisissä terveystarkastuksissa, yleischekeissä, mutta mistä muista asioista voi lähestyä terveydenhoitajaa? No mä sanoinkin noista jaksamisasioista, että ne on monesti sellaisia, että jotenkin, että väsyttää ja vähän niin kuin kiinnostus on niin kuin motivaatio laskee. Sen tyyppisiä asioita jutellaan. Sitten moni kysyy, että mitä mun pitäisi tehdä, että mihin mun pitäisi, tai mistä mä saisin apua vaikka johonkin ongelmaan. Että jos on joku pitkittynyt vaiva, niin me tehdään sitä semmoista neuvontaa. Sitten tietty rokotuksia aika paljon. Nyt kun on koronarokotukset, niin terkkareihin aina yhdistetään ne piikit. Se on tietysti semmoinen. Ja laajoihin terveystarkastuksiinkin tietty rokotteet niin kuin on yhtenä osana. Että se on myös semmoinen niin kuin vähän jännittävä osalle. Mm. Mutta ehkä noi on nyt ne niin kuin yleisimmät. Sitten tosi paljon sitä sukupuolitautitestejä halutaan vaikka katsoa tai muuta, niin ollaan tehty niitä lähetteitä. Ja. No miten sitten, jos on vaikka joku tämmöinen kiusaamistilanne? Voiko siitä tulla sanoa terkkarilla? Ehdottomasti. Kyllä. Joo. Eli se on aina semmoinen, että joskus, tai siis mä kuulen tosi usein semmoista, niin kuin, että joku arpo, että mä en ehkä tiedä mihin meen, että meneekö mä terkkarille vai psykologille vai kuraattorille tästä asiasta, niin oikeastaan ehkä ei tarvitse tietääkään, vaan että pääasiat puhuu jollekin, niin sitten me kyllä aina otetaan koppia ja jos ei se ole nyt vaikka just semmoinen, että mä osaan ihan täysin vastata, niin sitten mä kysyn neuvoa siltä vaikka kuraattorilta, että miten meidän kannattaisi edetä. Et ei pidä jäädä yksin, että jos se on niinku se terkkari on siellä koululla, niin ihmeessä hänelle. Kyllä. No toi on hyvä just tommone, tai toi koulun tai opiskelijan hyvinvoinnin pyhä kolminaisuus, että on se terkkaripsykologi ja sitten se kuraattori ja sitten meillä oliks vuosi sitten, kun meillä se oli tällä koulupsykologi juttelemassa, niin silloin just kanssa mietittiin vähän tätä samaa, että kenelle mennä vaikka juttelemaan just näistä asioista, niin ihan kenelle tahansa näistä, vaan se on niin kuin turvallinen aikuinen. Mutta just silleen, että sille terkkarille ei tarvitse mennä pelkästään vaan niistä fyysisistä vammoista. Että kun sulla on vekki sormassa, niin sitten saa mennä sinne. Just että näin. Niin kuin, tavallaan itsekin vähän jotenkin niin kuin tässä poikien puhelimessa niin kuin töissä olleena, niin tavallaan havahtunut, että niin kuin kuinka niin kuin monipuolista työtä te teette ja niin kuin tosi tärkeää työtä. Että se niin kuin ei ole pelkästään sitä buranan antamista ja kuumeen mittaamista. Joo. Se on aika paljon muuta. Se on oikeastaan niinku just sitä kaikkea muuta, että se on niinku ihan kiva, että sit pystyy kertoakin, että et kuitenkin niinku tosi monessa asiassa voi olla vaikka hyväkin, että vaikka sit jatkaisi vaikka psykologin kanssa niinku vaikka masennusfiilisten käsittelyä tai sitä, että jännittää, tulee paniikki kohtauksia tai semmoisia niinku ahdistus kuvioita, niin se voi olla, että se on hyvä käydä vaikka terkkarin kanssa kuitenkin ensin läpi, että katsotaan, että siellä ei ole mitään muuta syytä sitten, vaikka elimellistä syytä, että me ollaan vähän semmoisia niin kuin yleisseuloja, että on niin kuin, ja se on oikeastaan niin kuin ehkä siinä työssä just parasta, että voi niin kuin, vähän niin kuin monelta kantilta katsoa. Hyvinvointia. Niin. Kuulostaa. Tai toi on just hyvä, ja sitten just kuitenkin vaikka mielenterveys ja semmoinen fyysinen terveys menee niin käsi kädessä, niin telkkari voi olla silleen hyvä, vaikka just kenelle mennä ekana puhuun, niin siellä voidaan sitten tsekata ja sitten just ohjastaa eteenpäin ja jeesiä, jos näyttää siltä, että on joku muu, joka osaa paremmin auttaa. Jep. Just näin. No onko jotain asioita, missä ei voi lähestyä terkkaria? Onko jotain, mihin terkkari ei voi auttaa tai mitä se ei voi tehdä? No me ei pystytä uusia reseptejä tai kirjoittaa reseptejä. Ne on niitä lääkärihommia. Ja sitten yleisesti niin kuin ehkä nyt ei voi sanoa, että ei voi lähestyä. Kaikista asioista voi kysyä. Että se on mun mielestä semmoinen, että neuvotaan kyllä kaikissa terveyteen liittyvissä jutuissa. Ehkä semmoiset niin kuin yleisesti jotkut perussairaudet, että jos sulla on vaikka astma, niin sen hoitoon siellä omalla terveysasemalla tai, tai niin kuin sen tyyppiset jutut, mutta kysyä saa aina.
Ja kuulostaa hyvältä. No just vielä kysyn toisen kerran siitä, että milloin mennä niinku terkkarille ja milloin lääkärille? Onko joku tämmöinen tietty sääntö vai voiko aina vaan mennä eka kysyn terkkarilta ja sieltä sitten ohjataan eteenpäin vai? No se on niinku tosi hyvä yleisohje. Et sit jos sulla on joku hoitosuhde jossakin taholla, vaikka erikoissairaanhoidossa, niin sitten ne asiat hoituu sieltä, että me ei välttämättä nähdä niitä asioita. Tai vaikka hammashoito on semmoinen, että esimerkiksi Helsingissä niin ei päästä varaa aikaa, mutta et pystytään neuvoa, että mistä sen ajan voi varata. Yeah. Ehkä niin, että jos et tiedä selkeästi, niin kysy terkkarilta. Yeah. Toi on varmasti hyvä vinkki, koska välillä voi just olla se, että mun nyt on tämmöinen vaiva, mutta mä en tiedä kenelle lääkärille tai kenelle tyypille mennä, niin sieltä sitten varmasti osataan auttaa. Ja varmaan niin kuin, jos miettii vaikka jotain yläasteikäistä, niin varmaan helpompi mennä sinne terkkarille kuin vaikka sitten sinne niin kuin lähimpään terveysasemaan tai sairaalan päivystykseen, niin kuin miten siellä sitten toimii ja tälleen. Niin, ja sitten saa sen semmoisen vahvistuksen ainakin, että tälleen mun pitää tehdä, ja eihän mekään aina tiedetä, niin että sitten niin kuin se, että autan selvittää sen asian, että mikä olisi nyt just hyvä, hyvä paikka edetä. Se voi olla vaikea itse lähteä just selvittämään, minne nyt tämän asian kanssa pitää mennä ja muuta, niin sieltä voi saada siihen apua. Kyllä. No miten sitten, jos sanotaan, että mä menisin juttelemaan mun kouluterkkarille, niin saaks mun vanhemmat tietää? Ei, jos sä oot itse, tai sä saat itse siis määritellä, että näkyykö sun vaikka terkkarikäynti tuolla Omakannassa. Eli nyt jokaisesta käynnissä tavallaan me tehdään alaikäisen käynnistä, määritellään, että yhdessä sen nuoren kanssa, että mitä tietoja näkyy ja näkyykö ollenkaan. Ja meillä on vaitiolovelvollisuus, niin se kattaa sen, että lähetä kertomaan vanhemmille asioita. Joskus on asioita, mitä on hyvä jutella vanhempien kanssa, mutta mä ainakin itse teen sit mielellään niin, että sit soitetaan vaikka yhdessä ja sovitaan vaikka etukäteen, että onko jotain, mitä sä toivot, että mä nyt mainitset tässä puhelussa. Ja sit kun se tehdään sillaisiin nuoren läsnä ollessa, niin sä tavallaan tiedät, että mikä on ollut se reaktio ja miten se vanhempi suhtautuu ja näinensä. Mutta lähtökohtaisesti siis saat käydä ihan anonyymisti, mutta sillä, että luottamuksellinen palvelu jää meidän tietoon. Hyvä, koska toikin on niin kuin monesti niin kuin asia, mikä niin kuin nuoria askarruttaa, että kertooko vaikka jos niin kuin päihteiden käytöstä, että jos polttaa tupakkaa, niin jos se tulee sitten ilmi siellä, että kerrotaanko siitä sitten vanhemmille. Mutta tämäkin on sellainen asia, että niin kuin, asia, mistä voi niin kuin jutella ja just kysyä. Ja sitten semmoinen, että tietysti on joskus tilanteita, että jos siellä nyt on vaikka paljon jotain kannabiksen käyttöä, semmoista säännöllistä, ja se, että se vaikuttaa siihen, niin kuin, tavallaan siihen kokonaisterveyteen ja hyvinvointiin, että tavallaan niin kuin, että se on vaikka riski sille semmoiselle terveelle kehitykselle, niin kyllähän ne siinä vaiheessa on asioita, mitkä on niin kuin tärkeä ratkaista silleen, että se nuori pääsee voida paremmin, niin se voi olla asia, että sitten otetaan huoltajia mukaan. Joskus saatetaan ottaa vaikka lastensuojeluakin mukaan, että saadaan tavallaan vähän niin kuin lisää apuja sen nuoren ympärille. Että se lähtökohta ei ole siis mikään semmoinen, että nyt rangaistaan tai kannellaan, vaan niin kuin, haetaan se niin kuin keino. Ja yleensä se nuori on kyllä ihan itsekin sitä mieltä, että tässä ei ole ehkä nyt kaikki ihan hanskassa enää. Niin. Sano vaan, ota se kommentti sieltä. Meillä tuli viesti Twitchiin kysymys. Saako terkkarilta minkälaista apua tupakoinnin tai nikotiiniriippuvuuden lopettamiseen? Saa. Me tehdään siis sitä tupakoinnin lopettamisen tukea. Eli vaikka niin, että otetaan säännölliset tapaamiset ja sitten pystytään järjestämään esimerkiksi niitä nikotiinituotteita reseptillä lääkärin kautta, ja silloin tavallaan niin kuin sillä ohjetusti tehdä se lopettaminen ja kautta vähentäminen, mikä on tosi hyvä. Yeah. Et sitä kannattaa kyllä kysyä ihan rohkeasti, että suosittelen. Onnistumisia on saatu aikaiseksi. Hyvä. Kuulostaa hyvältä.
Tuossakin ehkä just se, että, tai tärkeä ehkä muistaa se, että tärkeä, tai idea on se, että haetaan sille nuorelle apua ja saadaan sitä, eikä mitenkään just jotenkin kiusata sitä nuorta tai jotenkin just kannella vanhemmille ja tehdä siitä joku tämmöinen juttu, vaan just se, että koetaan pitää se nuori kunnossa ja turvassa. No miten sitten, jutteleeko terkkari oppilaiden asioista muille opettajille? Ei. Joskus voi jo olla, että on hyvä, että opettaja tietää vaikka jostain sun oireista tai voinnista jotakin, ja silloin puhutaan yleensä yhdessä nuoren kanssa etukäteen, että mitä hän ajattelee siitä, että olisiko hyvä. Ilman lupaa ei koskaan jutella. Ja usein sit voi olla myöskin, että sit tavallaan kuunnella vaikka se vanhemman kantaa, että mitä vanhempi tuumaa siitä, että saako opettaja tietää. Mutta ei, me ollaan semmoisia, että kun mennään opehuoneeseen kahville, niin me siellä sille myhäillään. että se luottamus on silleen niin kuin semmoinen asia, mitä mä ainakin niin kuin kunnioitan tosi, tosi paljon, että se on ne jutut on mulle uskottu ja ne mulla pysyy. Joo. Se on hyvä kuulla. Kyllä. No terkkarille meneminenhän voi olla tosi jännittävää, niin otetaan tämmöinen tilanne, että sanotaan, että mun nyt on joku vaiva, mutta mä en uskalla tai kehtaa mennä puhuun siitä terkkarille, minkä vinkin sä antaisit mulle? Mm-hmm. Sä voit laittaa mulle vaikka viestin ja kysyä siinä. Joo. Se voi helpottaa. Sä voit tulla kaverin kanssa käymään vastaanotolla. Usein tulee silleen, että porukat tulee niin kuin semmoisessa lössissä ja itse asiassa tosi usein niin kuin pojat itse asiassa tulee semmoisissa lösseissä, että siellä on niin kuin 5. Ja se saattaa olla, että joku on sellainen, että voisit sä mittaa, mutta sitten mä mittaan ne kaikki ja sit tulee ehkä se kysymys. Mm. Ja sitten ne kaikki kuulee sen kysymyksen, mutta ne on todennäköisesti miettinyt sitä yhdessä ja mä ajattelen, että aivan loistavaa. Kyllä, tervetuloa lössissä. Näin siis, tämä on hyvin samanlainen proseduuri, mikä tapahtuu meillä esimerkiksi puhelimessa, että saatetaan soittaa niin kuin porukalla ja sitten kysytään jotain lämmittelykysymyksiä aluksi ja sitten niin kuin päästään siihen itse asiaan. Tuttu kyllä, prosessi kyllä. Joo, mutta se helpottaa ja se on erittäin tervetullutta. Eli voikaan sitä vaikuttaa siihen, että miten se tapaaminen menee ja mitä siellä tapahtuu. Että miten siitä saisi itselle semmoisen turvallisemman ja mukavamman. Niinpä. Ja sitten se, että kyllä mulla nuoret sanoo usein, että mua jännittää, että tämä on nyt vähän intimi asia tai tämä on niin kuin mulle vähän kiusallinen asia. Että sen voi aloittaa sillai. Niin sitten mä pystyn heti vähän säätämään sitä, että mä en niin kuin lähde heittämään ihan kauhean typerää vitsiä siihen niin kuin kärkeen välttämättä, että jos se on semmoinen asia, että huomaa, että vaikeeta, niin et monesti niin kuin intiimiasiat tai johonkin vaikka niin kuin johonkin erektioon tai sattumiseen tai tämmöisiin liittyvät kysymykset, mitkä on tosi tärkeä kysyä. Yksi, mikä on niin kuin nuorille keskeinen, niin on se, että välillä on niin kuin ahdas esinahka ja sen kanssa tulee ongelmia. Ja siitä on tosi tärkeää, että siitä kysytään. Niin jotenkin se, että saa sen asian sanottua ääneen, jotta siihen saadaan sit haettua apua. Ja tavallaan ei myöskään tarvitse miettiä, että miten sen, tai että sulla ei tarvitse olla niitä oikeita termejä ja tavallaan tälleen, vaan riittää, että niin kun sulla on vaiva, niin sä menet. Joo, ja kuvailet sen terveydenhoitajalle ja sitten alatte yhdessä miettiä, että mitä sitä tehdään. Ja sitten mä kysyn ja sitten on helpompi vastata, että joo tai ei. Ja. Just näin, eli ei tarvitse tavallaan mennä jonkun valmiin diagnoosin kanssa sinne. No tämä on hyvä. Tästä me päästäänkin hyvin just seuraavaan aiheeseen, eli seksuaaliterveyteen. Miten jos just tämmöiset jutut mietityttää, niin saako terveydenhoitajalta siihen apua, just jos mietityttää vaikka seksiin liittyvät asiat? Saa, joo. Se on hyvä. Eli monesti tulee niitä, onko normaalia kysymyksiä. Mm. Että tosiaan me ei koskaan niinku katota paikkoja, mutta mä saatan kysellä. Joskus voi olla, että on vaikka huolissaan jostain, että on genitaalialueella joku ihottuma tai joku, niin sitten nuori on saattanut ottaa kuvan siitä ihottumakohdasta. Että sitten mä näen sen sitä kautta, että ei tarvi riisua. Tai toi on kyllä tosi hyvä. Näin, että se tavallaan se kulma tulee selväksi, mutta sitten
osaan ohjata eteenpäin. Mm. Sitten vaikka just, että jos olisi vaikka sukupuolitautitestien tarvetta tai jotain, niin saa sen, niin kuin sen asian ja tarpeen sieltä ilmi. No mutta onko se niin kuin, pitäisikö sen, tai onko sen noloa, koska kyllä musta tuntuu, että se voisi ehkä olla ainakin itsellä vähän semmoinen, mikä vähän jännittäisi, mutta pitäisikö sen olla noloa just mennä vaikka kysyyn sukupuolitautijutuista tai jostain tällaisesta? Onko siinä jotain noloa, mitä pitäisi hävetä? Ei, mä ainakin teen niitä tosi paljon niitä lähetteitä, että ei, se on ihan semmoista arkityötä. Mutta se on, kun se on itselle niin kuin henkilökohtainen asia, niin se totta kai tuntuu ja mä ymmärrän sen, mutta... Mutta tavallaan niin kuin, että mun puolesta ei kannata nolostua tai terkkareiden puolesta. Ja sehän on siis vaan, kaikki voittaa, kun sen taudin niin kuin, hoitaa pois alta ja se niin kuin... Juuri näin. Älkää nolostelko, menkää hakemaan sitä apua ja hoitoa. Just näin. On ehkä myös just hyvä muistaa, että terkkari on terveydenhuollon ammattilainen. Just näin, niin nimenomaan. Hän tietää hommansa ja just ei ole niin kuin... Kyse ei nyt ole semmoisesta jotenkin nolosta. Tulee ensimmäinen nuori, kenellä on nyt sitten seksitauti. Että... Ei. Vaikka soisin, että niitä olisi vähemmän. mutta että mä ajattelen niin, että jos joku pyytää multa vaikka lähetettä seksitauteihin, niin mä ajattelen, että hei, että hyvä vastuullinen tyyppi. Että se katsoo, huolehtii, että kaikki on kunnossa. Kyllä. Ja niin kuin pitää myös huolta siitä toisesta niin kuin kumppanistansa, niin se on musta ihan loistavaa, että mieluummin mä annan semmoisen henkisen papukaijan merkin, hyvä yksilö. Kyllä, just näin. No tästä sukupuolitaudeista päästäänkin hyvin ehkäisyyn. Saako terkkarilta siihen apua? Saa. Terkkareilta saa kortsuja. Se on... Hyvä muistaa. Helsingissä esimerkiksi on maksuton ehkäisy alle 25-vuotiaille ja kortsut kuuluu siihen. Eli jos siellä niin kun terkkariodotustilassa ei ole mitään kulhoa, missä niitä kortsuja on otettavissa, niin sit niitä kannattaa kysyä. Niitä on ihan oikeus saada, että et se on meidän kuntalaisten etu. Ja mä oon ymmärtänyt, että muuallakin Suomessa niin kuin sitä ehkäisyn maksuttomuutta ollaan niin kuin laajennettu ja ajetaan koko aika enempi eteenpäin, että niitä saa entistä helpommin. Se on. Noniin. Eli jos tulee kortsulle tarvetta, niin ainakin terveydenhoitajalta sitten saa. Kyllä. Joo. Rahasta jää kiinni. Ja niitä kortsuja voi hakea kaiken sukupuolisen, ei pelkästään todellakin pojat. Joo. Ja se, että sitä voi käyttää suuseksi suojana, että sen voi leikata auki ja hyödyntää näin, että parempi, että huolehtii, kun jättää huolehtimatta. Ehdottomasti. Ja varsinkin nyt, kun ei ole mitään tekosyitä niissä kunnissa, missä se ehkäisy sitten on maksutonta, että sitten ei voi kyllä. Ei. Pakko nyt vielä kysyä ja täsmentää, sanoit tuosta suuseksi suojasta, niin voitko nopeasti kertoa vielä tälle ehkäisystä, että mikä on, tai millaisia ehkäisykeinoja on ja miten vaikka just kortsua kannattaa käyttää tai mikä on suuseksi suoja tai miten niiltä seksitaudeilta tai ei toivotulta raskauksilta, miten niitä ehkäistään? Joo, no se on oikeastaan, niin kuin jos me nyt puhutaan nuorten miesten näkökulmasta, niin se kortsu on niin kuin se ainoa väline, millä sä suojaudut seksitaudelta ja ennaltaehkäiset sen, että et varmasti tulee isäksi. Niitä kortsuja on eri kokoisia ja kaikki ei välttämättä, niin kuin, että se ensimmäinen, mitä kokeilet, ei välttämättä ole sit sulle sopiva, mutta niitä on erilaisia, kannattaa kokeilla vähän eri merkkejä ja terkkareillakin saattaa olla välillä valikoimissa jotain niin kuin niistä tavallisista poikkeavia, että vähän kannattaa sitä kortsukulhoa kurkistella, että mitä merkkejä siellä on tarjolla. Ja tärkeä on pitää huoli siitä, että se niin kuin pysyy ehjänä, että se ei mene rikki ja ei kannata ehkä jossain taskussa sillä avaimien kanssa pyörittää, että se ei ole niin kuin puhki on. Eikä vuosikausia siellä lomakossa. Niin, että on semmoinen niin kuin päivämäärä kohillaan ja näin. Ja suuseksi suojana tosiaan toimii sillain, että myös jos sä annat sitten vaikka naispuoliselle kumppanille, niin sä voit leikata sen kortsun
auki, halki ja tota, sitten se levitetään ja sä käytännössä pystyt käyttämään sitä niin siinä niin kuin välissä suojana. Että... Onko suuseksissä samanlainen riski tota, sukupuolitautien tota, levittämisestä? Kyllä ne leviää sitäkin kautta. Joo. Että tota, se on semmoinen ihan tärkeä huomio, että sukupuolitautitestauksessa esimerkiksi niin kuin terkkari saattaa kysyä, että tota, otetaanko näyte myös suulimakalvolta. Että se tarkoittaa silloin sitä, että onko siellä ollut sitä suuseksia, että voi kasvaa millä vaan limakalvolla. Kyllä. Hyvä. Eli ehkäisystä on hyvä huolehtia. Erittäin hyvä huolehtia. Kyllä. Ja ehkä on myös just hyvä muistuttaa, että se ei ole kummankaan, jos vaikka nyt on kaksosapuolta, niin se ei ole kummankaan jotenkin yksin vastuulla, vaan siitä kannattaa yhdessä puhua ja miettiä, että miten se hoidetaan, koska tärkeintä on, että se hoituu. Joo, ja parasta on se, että sitten kun tulee pariskunnat yhdessä sinne mun vastaanotolle, vaikka miettii, että mikä se on se hyvä ehkäisy. Ehkäisy, vaikka se olisi sitten ne e-pillerit, niin tavallaan se, että molemmat tietää vähän, että mitä siitä sitten voi tulla ja näin, niin ne on ihan parhaita käyntejä. Kyllä. Eli voi myös mennä vaikka sitten tyttö- tai poikaistuvan kanssa, kyllä, jos on semmoinen. Hyvä. No sitten vielä puhutaan vähän murrosiästä. Mikä on sun kokemus tai teidän kokemus ja ajatukset? Mikä murrosiässä nuoria mietityttää eniten? No jos mä lähden nää mun. No ne on, että onks mä oikeanlainen, onks tää normaalia, kasvaks mä niinku pitää, milloin mun lihakset kasvaa. On niinku tää poikien tämmönen top 3, taisi tulla 4. Mut et just siihen, että kun pituuskasvu on, tota, toiset kasvaa jo vitosluokalla ihan niinku tulee kasvupyrähdys vauhdilla ja toisilla se menee sinne niin kuin 9-luokkaan, niin siinä on monta epävarmuuden vuotta miettiä, että onko tämä nyt normaalia. Yep, ja se on, mutta et se, että et katsotaan, että se kasvu menee silleen niin kuin sun omaa sitä linjaa. Just, ja se tahti voi olla tosi erilainen. Mutta ehkä ne on sellaisia. Ja joo, samat. Korvaisin ehkä lihakset peniksellä. No se on että kyllä lihassakin. Niin, no lihassa sekin, totta, niin, totta kyllä. Ehkä se on vaan niin sitten tämä, että se on muotoiltu meille niin, että... Niin, just näin. Mutta joo, paljon niin kuin sitten niin kuin murrosikään liittyen, niin paljon just kysyntä, että penikseni on X senttimetriä, onko se hyvä. Niin justi, joo. Ja totta kai sitten vastataan, että se on just täydellinen. Just sen kokoinen, kun sen pitääkin olla. Niin. Mutta joo, kyllähän toi niin kuin murrosikä niin kuin varmasti, tämäkin nyt niin kuin poikien näkökulmasta, ainakin meidän palveluissa niin kuin on niin kuin vuodesta toiseen se eniten, tai yksi eniten puhutuimmista niin kuin aiheista, ja siihen liittyy just tämä niin kuin tämmöinen kehollinen epävarmuus. Että, ja kyllähän se niin kuin, nuorena se itsetunto ei välttämättä vielä ole ihan kohdillaan, ja sitten kun tosi paljon vertaa niin kuin itseään muihin, ja sitten just niin kuin sanot, että toi on pidempi, ja mä en ole, että onko mä nyt normaalia, just sitten se normaaliuden tunne, niistä asioista puhutaan. Kyllä niin kuin ne ulkonäköpaineet, niin kyllä ne näkyy ihan tota kautta linjan, että se tihkuu sitten näihin ajatuksiin. Ja sitten on tosi tärkeä kuulla, että sä oot ihan normaali ja sulla on kaikki hyvin. Et silleen mä ajattelen, että terveystarkastuksessakin, että ei sieltä tarvi löytyä mitään kauheasti, niin kuin, että nyt pitää korjata tai muuttaa, vaan sekin on niin kuin tosi hyvä todeta, että hei, että sulla on asiat ihan kunnossa. Että jatkat vaan noilla, että sulla on niinku paketti kasassa. Kyllä. Tai vaikka mielenterveys, että kun miten sä mielenterveyttä niinku vertaat, kun sä et pääse sen toisen ihmisen pään sekaan niin sisään, niin se, että saa semmoisen, niinku, että no, mulla on vaikka mieliala ihan kohtuullisen hyvällä tasolla, niin sekin tieto on jo tärkeä, että mä oon normaali. Niin. Ja varmasti se on myös niinku huojentavaa sille nuorelle kuulla niinku tavallaan niinku. Vaikka terveydenhoitajalta niin on niin oma alansa niin semmoinen, ei nyt ehkä auktoriteetti nyt on väkevä sana, mutta just semmoiselta niin asiantuntijalta, että hei, sulla menee ihan hyvin. Ja niin ei tarvitse stressata. Niinpä. Nuoruus on varmasti jotenkin sellaista epävarmuuden aikaa myös, kun tapahtuu niin paljon on, joo, ehdottomasti. Kehossa ja mielessä ja kaikessa, niin se voi olla itse asiassa varmasti tosi hyvä ja kiva kuulla, että ihan hyvin menee ja kaikki järjestyy. Kyllä. Ja harvoin se niin kuin
muutkin ajattelee näitä asioita, muutkin käsittelee näitä asioita, jos miettii, että on nyt normaali. Ja niin kuin, että miten nyt niin kuin vertaa muihin, niin muutkin varmasti ajattelee. Vaikka se tyyppi, kehen sä vertaat itteensä, ajattelet, että mä en ole normaali, niin se saattaa verrata suhuja ajatella, että juuri näin. Sä et on, tai että en ole normaali. Että. Just näin, koska ne on sellaisia asioita, mistä ei kauheasti jutella muille, että ne on sellaisia hiljaisia kysymyksiä. Mutta että sit sitä kautta voi saada vahvistusta. Joo, jep. Tuolla meidän kameraohjaaja Rompo heitti sinne, että voiko terkkarille puhua, jos on vaikka kaverista huolissa? Joo, voi. Ja moni puhuukin ja onneksi puhuu. Että sieltä voi tulla vaikka, että kaveri puhuu itsetuhoisia juttuja tai näin, että sä et oikein tiedä, mitä sä auttasit, niin sit mietitään yhdessä, että miten sitä kannattaisi lähestyä. Ne on niitä niin kuin hyvän kaverin, että siinä oikeastaan niin kuin musta lunastetaan se hyvä kaveruus, että et sit, kun on vaikea paikka tai näin, niin se kaveri saattaa ensi alkuun suuttua tai vähän hermostua tai näin, mutta sitten lopun kaiken se kääntyy todellakin hyväksi. Okay. Eli jos nyt vaikka mun kaverilla olisi jotenkin tosi huono olla ja sitten se on sanonut mulle, että älä nyt sano tästä kenellekään, niin saaks mä silti, jos mulla on sellainen olo, että nyt kyllä tarvittaisiin jotain apua ja ihan keskenään me ei tässä selvitä, niin että mä saan silti sanoa vaikka just terkkarille, vaikka se kaveri olisi pyytänyt, että älä sano. Kyllä sä voit sanoa ja sitten me vaikka sovitaan niin, että terkkari ei tuo esille sitä, että sä oot ollut huolissaan, vaan sitten voi olla joku muu syy, että yleensä siellä on niinku aina, meillä on jonossa terveystarkastuksia, että sitten siellä terveystarkastuksessa tulee esille, että mä vaikka muistan sen, että mä kyselen vähän tarkemmin, että tavallaan ei, se on parempi, että mitä enemmän tietoa on ja sitä huolta puhutaan ajoissa, niin sitten ne asiat niinku niihin pääsee kiinni ja ne ratkeekin yleensä sitten helpommin. Jep, toi on hyvä just varmaan muistaa just kaverille, mutta myös just itselle, että mitä aikaisemmin menee puhuu ja hakee sitä apua, niin sitä yleensä helpompi se on ratkaista, kun jotenkin tuntuu, että usein ajatellaan, että pitää olla jotenkin tosi huonosti mennä, että sit vasta se haetaan. Mutta. Ja tämä niinku koskee niin fyysistä kuin henkistä puolta, että sinne terkkarille ei tarvitse mennä sitten, kun jalka on oikeasti murtunut, tai sitten kun sä oot oikeasti jo niinku tämmössä itteensä on kiirteä, vaan niin kuin, että mene sitä ennen jo. Just näin. Että niin kuin, sä et tuhlaa kenenkään aikaa siellä ja sen niin kuin, sinulla on oikeus saada sitä apua. Niin, ja oikeus voida ja oikeus hyvin. Voida niin kuin, hyvin niin. Se on tosi tärkeää. Hei, sieltä tuli hyvä kysymys Katu Velholta. Onko oikeus kieltäytyä jostain terveystarkastuksen tarkastuksesta, jostain osa-alueesta, mitä siellä on? On. Terveystarkastukset on vapaaehtoisia, että ne ei ole mikään pakko, että jokaisen kansalaisen on terveystarkastukseen marssittava, paitsi varmaan niin kuin kutsunnat on tietyssä määrin niin kuin pakolliset, että se on ehkä vähän semmoinen, mutta kyllä voi kieltäytyä ja ei ole pakko. Joo, ja sekin en mä tiedä, mutta jos on just vaikka, että joku jännittää tai muuta, niin sekin ehkä voi olla semmoinen, että siitä kannattaa sanoa, sitä voi myös miettiä, että voisiko se jotenkin tehdä eri tavalla tai jotenkin löytää se hyvä yhteinen ratkaisu. Just näin. Et parempi se, että pystyy katsomaan vaikka jotain asioita, kun sitten jää se koko tarkastus tekemättä sen takia, että pelottaa tai huolestuttaa joku tietty tutkimus tai näin. Niin. Joo, kuulostaa hyvältä. Hyvä kysymys. Joo, tosi hyvä. Jos muillakin on siellä chatissa vielä kysyttävää, niin nyt on viimeiset vaihekset heittää sinne. Meillä on täällä loistava asiantuntija, niin nyt saa selville. Kyllä, kaikki terveystarkastuksien salat. Oh, on tässä todella saatavilla. Seikan löyppi. Sitten mä kanssa mietin, me puhuttiin jo vähän tosta, että osaa ohjata vaikka just koulukuraattorille tai psykologille. Sitten mä mietin, että vaikka täällä nyt Helsingin ja Espoon seuralla, mistä vaikka mä oon, niin on ollut paljon puhetta siitä, että vaikka noihin niin kuin kunnan tai kaupungin mielenterveyspalveluihin on ollut vaikea päästä. Ja sitten musta, että monelle se voi olla semmoinen vaikea, että pitäisi itse nyt lähteä jotenkin selvittämään ja että minne mennä ja näin. Niin onko sekin semmoinen, että voi tulla vaikka terkkarille sanoa, että hei, että mä haluaisin ehkä päästä juttelemaan jonkun tyypin kanssa, osaat sä auttaa, että mihin kannattaa mennä. Joo. Me osataan hyvin ohjata, mutta sitten me myöskin tehdään itse semmoisia mielenterveyden lyhytinterventioita ainakin Helsingissä, että tavallaan semmoisen niin kuin kevyemmän oireilun niin tukee, niin pystyy, että minäkin pystyn sitä tekemään. Tai sitten koulussa voi olla joku muu työntekijä, joka tekee vaikka sitten jotain menetelmää,
Ja tota, että me tavallaan se on meidän homma osata se palveluverkosto ja tietää vaikka, että mitä niin kuin vaikka järjestöjen puolella on tarjolla ja näin, että et ohjataan. Kuulostaa hyvältä. Ja tässäkin olisi niin kuin mahtavaa, että niin kuin nuoren itse ei tarvitse tietää, että vaikka just, että pitäisi päästä nyt onnekin niin kuin mielenterveyspuolelle, vaan että jos on niin kuin paha olla, niin sitten meillä on täällä kouluterveydenhoitaja tietää, joka sitten niin kuin osaa ohjata ja tietää eteenpäin. Eli ei tarvitse itse mennä niin kuin valmiiden vastausten kanssa. Niin, että riittää, että tuo sen olon ja sen oman tunteen, niin sitten mä teen sen jäsentelytuunin ja mietin sen, että mihin sun pitäisi just nyt. Tai mikä olisi sulle hyvä. Jep. Niin. Kyllä. Silleen se etenee. Hyvä. Kuulostaa hyvältä. No terkkari voi olla vähän jotenkin pelottava ja etäinen hahmo. Miten sitä terkkaria kannattaa lähestyä? No sitä kannattaa niin kuin nykästä hihasta. Mitä mä mietin, mites mua lähestytään. Yleensä multa ainakin tullaan kyselemään ihan sillä, että mistä tahansa mä liikun, niin multa saatetaan kysyä ihan mitä vaan. Ja on, siis musta se on vaan kiva, koska silloin tavallaan on se niin kuin se semmoinen tuttuus saavutettu. Kannattaa katsoa ehkä, jos on jotain päivystysaikoja sillä sun oman koulun terkkarilla, että mikä on semmoinen, niin kuin, että voi mennä tavallaan ilman ajanvarausta, tai sitten laittaa viestiä ajanvarausta vaikka Wilmassa tai tekstarilla, että niillä on eri puolilla varmaan vähän eri systeemit, mutta terkkarit lähtökohtaisesti, niin kaikki jotenkin panittaa nuoria ja ne niin kuin on kiinnostuneita niiden asioista ja jotenkin ilahtuu siitä kyllä, että meitä tarvitaan. Ja se, että te olette siellä niitä nuoria varten. Nimenomaan. Niin. Se on niin kuin, mun mielestä niin kuin hyvä oivallus, että tavallaan niin kuin siitä se palkka tulee. Niin, tulee, just että, näin. Että jep, että ette ole siellä vaan sen takia, että siellä tapahtuisi joku onnettomuus ja pääsee terkkari nopeasti laittamaan sen mikkihiirilaastarin, vaan että asiasta kuin asiasta saa mennä juttelemaan. Että niin kuin. Kyllä. Joo, se on varmasti hyvä muistaa. Jep. Miten sitten, jos on semmoinen, että mä en nyt yhtään tiedä, että kuka on se terkkari ja mihin laittaa viestiä, niin voisiko vaikka niin opettajalta kysyä, saisiko ne sitten auttaa eteenpäin? Joo, ja yleensä ainakin koulun nettisivuilla ihan joka puolella Suomea niin löytyy ne oman terkkarin nimi ja yhteystiedot, mutta oma luokanopettaja esimerkiksi tietää niin kuin myöskin tosi hyvin, että vaikka että miten sen terkkarin tavoittaisi parhaiten. Joo, loistavaa. Kuulostaa hyvältä. Sitten meillä alkaa kuulkaa pikkuhiljaa aika loppua. Loppuun kersoille, mitä sä haluaisit sanoa kaikille Suomen opiskelijoille? Ei tarvitse olla virallinen ja urasi tärkeän kannalta, mutta mikä on semmoinen jotkut terveiset, mitä sä nyt haluaisit tämän keskustelun pohjalta sanoa vielä? No mä ajattelisin, että ihan kaikkiin asioihin on joku ratkaisu. Kannattaa kysyä mieluummin ennemmin kuin myöhemmin ja yleensäkin, että kannattaa kysyä. Ja sitten ehkä semmoinen, että mä oon niinku miettinyt tässä, että kun on niin selkeitä semmoisia, että elämän pitäisi mennä niinku vähän silleen terveystarkastuksessakin, että on tietyn tyyppinen oikeanlainen ihminen ja oikeanlainen elämänpolku, että nyt mä teen näin ja sitten mä teen näin, niin sitten musta tulee tollainen ihminen. Että löytyy semmoinen, niinku, ne tiet voi ja polut voi olla joskus vähän sellaisia mutkikkaita, mutta silti niinku tulee hyvä lopputulos ja ja näin, että jotenkin silleen, että joku unelma, niin siitä vähän kiinni ja että mistä tykkää tehdä, niin semmoista vaalia ja jotenkin kyselee ihmisiltä vaan apuja matkan varrella. Siinä ehkä. Kuulostaa hyvältä. Jep. Todellakin. Loistavaa. Sitten kuulkaa, se alkaisi olemaan siinä. Kiitos Soille aivan super paljon. Kiitos. Oli tosi hyviä ja tärkeitä ajatuksia ja kiitos Asis ja kiitos katsojat. Ensi kerralla onkin sitten jo pari viikon päästä ja silloin jutellaan vähän ystävyydestä, kaveruudesta. Nähdään silloin. Moikka! Moikka! Eivättäs moro! Toivottavasti tykkäsit uudesta podcast-jaksosta. Heitä alle kommentteihin ajatuksia ja kysymyksiä. Palautetta meille, mitä voidaan tehdä vielä paremmin. Palaillaan ensi jaksossa. Moro!